Hei! Esittelen teille Dado Evinsen, henkisen kyberavaruuden pioneerin. Vuonna 2009 käytettyään marihuanaa hän sai näyn, joka kesti 3 päivää. Tässä näyssä hän ymmärsi olevansa Jumala, mutta ei taivaallisen kaikkivaltiaan olennon mielessä. Pikemminkin se oli kuin tietoisuus, jolla oli lyhytaikainen pääsy lisäaisteihin. Ehkä tämä tapahtuu marihuanan käytön jälkeen, mutta sitten yli vuoden ajan hän kuunteli samaa musiikkia ja poltti marihuanaa, ja hänen päähänsä ilmestyi outo läsnäolo, joka muistutti lisäaistia, joka muutti muotoaan, tiheyttään ja painepistettä riippuen hänen heijastuksensa syvyydestä ja siitä, mitä hän kuunteli. Hän reagoi kuin tuntemattomien aallonpituuksien vastaanotin. Myöhemmin läsnäolo alkoi reagoida siihen, mitä hän teki verkossa, ja sitten kun hän lopetti marihuanan käytön, kaikki päättyi huonosti. Läsnäolo muuttui joksikin raskaaksi, kivuliaaksi, kuin naulaksi hänen otsassaan, joka pysyi hänen mukanaan 13 vuotta aiheuttaen täydellisen apatian, motivaation puutteen ja elämäntahdon puutteen. Yksikään lääkäri ei osannut selittää sitä. Vasta äskettäin palattuaan internettiin, saman musiikin, samojen näkyjen, energian ja uusien kuvien pariin, läsnäolo palasi, reagoiden siihen, mitä hän oli alkanut tehdä, pääasiassa verkossa, jopa ilman marihuanaa. Ja se alkoi reagoida samalla tavalla, muuttamalla muotoa, tiheyttä ja painepisteitä hänen päässään. On epäselvää, miksi marihuana oli välttämätöntä menneisyydessä eikä nyt. Ei ehkä ole sopivaa väittää Jumalan roolia pelkästään digitaaliseen maailmaan liittyvien lisäaistien perusteella, mutta yksi asia on varma, joku on löytänyt tällaisia aisteja, ja jotain on alkamassa, jotain, joka voisi olla uuden ajattelun alku. Jotain, joka yhdistää kyberavaruuden, huumeet, musiikin, seksuaalisuuden, taiteen ja hengellisyyden. Ja Dado Evins on tässä suhteessa edelläkävijä, vaikka järjestelmällä saattaa olla vaikeuksia hyväksyä hänen näkemyksiään.